Tervetuloa Mantsakastin pariin. Tää on Enduro ja hänen podcasti ja täällä jutellaan rennalla tunnelmalla. Ja tervetuloa Mantsakastin pariin näin erittäin pitkän kesäloman jälkeen. Ja studion on eksynyt tänään tässä isäntänä laitteita käyttävä Jesse ja on myös Janne ja sitten vakiovieras spoorisaappailla kesälläkin ajava ja talvihanskoja ja kesälläkin käyttävä Tuomas Nieminen. Tervetuloa. Kiitos. Sä et halunnut, että mä mainitsen tiettyä asiaa sun esittelyssä, niin mä ajattelin, että toi oli ihan hyvä. No ja totta ainakin. Se oli ihan hyvä titteli. Ei ole vielä kerinyt ostaa edes hanskoja. No mutta ei ne ole nyt niin tärkeää. No ei, niin se käy ajamassa vähän harvemmin. Pärjää niillä. Vetää vaikka näppylähanskoilla. Nöyryyttää niillä. Siis tuossa muutama kuski, mitä on itse SSMK:ssa nähnyt, niin ne ajaa siis jollain työhanskaa. Niin ajaa, tai ainakin ennen ajaa yksi temmikuski. Joo, mäkin muistan. Ei nyt mainita nimiä, mutta yksi Jyri. Mä ensin just kysyä, että temmikuski niin tulee mieleen. Se ei nollapyöränä, se ei ainakaan ajanut duunarihanskoa, vaikka olikin töissä. Mut hei, senkaan on vedetty Evolla, niin tämän vuoden Evon kilpailussa niin 2 päällä spoori. Mulla kun jäi se pyörä mettään, niin se vei mut takaisin hakee sitä kaskassia siellä. Oliko nautinnollista? Sanotaan, että... Et ollut ikinä niin vauhikkaas vuorissa. Sanotaan, että tunsin vauhdin huumaa. Mä oon ajanut kans 2 päällä joskus yhä kaverilla, niin hyytyi pyörä mettään. Akku kyykkäs, niin ajettiin 2 päällä kelkkareitin pohjaa mun 3,5 hussella ja se painoi varmaan satkuja. Se istui siellä takalokarilla ja käytiin hakemaan vara-akkuja kaapelit. Sillä oli auton akku koulurepossa, niin oli iskarit aika luokilla ja meni se husse aika pohjiin pitkin. Siis sanotaan, että tuossa mennään vielä eksoottisempaan suuntaan, että vielä lisäpaino siihen. Ei ollut nimittäin spoorissa oikeasti helppo laahata jalkoja takana olevana kuskin. Sitten kun ei ollut ihan mikään siiläpin penkin päällinen, niin mä löysin itteni välillä siitä rekisterikilven päältä silleen, että oli kokemus. Kaikki pitää kokea. Mut hei, mitäs meidän Jukolan viestin voittaja on tänään kanssa studiossa? Niin, siihen me viimeksi jäätiin. Mä lähdin sinne Jukolan viestiin ja mä oon täällä tänään. Eli olen löytänyt pois sieltä. Joo, ja kysytään näin, että suunnistitko yksin vai kannettiiko sua? Kyllä mä menin ihan yksin. Ja vaikka polvi oli aika heikkona, niin mä juoksin. Ja sä otit vissiin aika kovan ajankin. Niin. Tai mä ymmärsin. Joo, lähellä oli, ettei ollut osuusaika, niin 3 alkava. Ja puhutaan 300, että se oli vähän päälle 400. Tosi kova. Ihan siinä kärjen. Ihan terävimmän kärjen heti siinä takana. Mutta millainen oli Jukolan kokemus? Se on erittäin hieno. Täytyy sanoa, että siinä on vähän menoa ja meininkiä ja siellä on vähän enemmän porukkaa kuin noissa Mantsa-kisoissa. Joo. Varikkoalue on niinku joitakin hehtaareja. Ei ole pelikanssin jäähyboksissakaan noin paljon jengiä muuten. Eikä Saipan maalilla. Ei ole Saipan maalillakaan. Siis mä katsoin sitä palokarnevaalia, minkä sä laitoit, että silloin illalla oli. Niin oli muuten tunnelma. Siinä on fiilistä. Minkälaisen matkan sä niin oikeasti juoksit? Mulla oli toisiksi lyhkäisin osuus. Se oli Linnuntietä joku 10 kilsaa. Niin alle 100 pääsit varmaan. Ja nippanappa. Ei vaan. Se on suunnistuksellisesti aika helppoa. Siinä on niin paljon porukkaa ja niin paljon uraa tullut, että se on melkein vaan katsot kompassista suuntaan ja valkkaat oikein polu ja antaa mennä. Okei. Mutta en ole sen jälkeen nyt sitten kerran käynyt suunnistaa. Me taidettiin jossain jaksossa puhua, että sä olit suunnistaessa käynyt vähän omakotitaluetta katsomassa, niin nyt et käynyt katsoa. Nyt en käynyt katsoa mitään. Pysyin ihan ladulla koko ajan. No se on ihan positiivinen. Koska sä lähet? Ihan joka kerta oot luvannut. Joo. Huomenna ois. Itse asiassa huomasin tänään jo paikan, niin meinasin, että olisin voinut käydä vähän jo väijymässä. Oli nimittäin laittamassa merkkejä. Missä? No mä oletan, että se on tuolla Hollolassa päin. Okei, voi olla. Siellä oli ainakin suunnistajien se perävaunu, missä ilmoittaudutaan vissiin. Pitäisiköhän käydä rykäseen? Ilman muuta. No sulle tuttu. Tuomas lähtee kanssa. Joo. Tuomas lähtee pelaamaan lätkää joku kerta. Ai jaa, mihin joukkueessa? No Sysmä Hartola pelit.
Siihen ulkojäällä. 20 Joo. senttiä vettä jään päällä, mutta ei tunnu missään. ei haittaa menoa ollenkaan. Sä voisit joskus kertoa näistä Sysmä Hartolan jääkiekkopeleistä. Meillä on kaikki muuten jääkiekkotaustaa. Niin on, ollaan pelattu. Niin on joo. Lähiökiekossa niin Mitä paikkaa te pelasitte? No sä olit vaan ihan... Tuomas pelasi jäähyaitiosta. Joo, Ei, kun mä olin hyökkäin. okei. Okay. Sä olit 20 sekunnin mies, eli sä aina laitoit ekaa vaihtoa kaiken. Vähän sama kuin Enduros. Joo, ekat 20 metriä mennään kovaa. Mä olin kanssa alkuun tietysti pakkina, kun ei osannut varmaan luistella. Että mä en ollut niin huono, että olisi tarvinnut maalia laittaa. Pääsin kuitenkin aloittaa pakkina. Ja sitten Jessehän on maalivahti. Satuin tietämään sen, mutta sitten siitä sitten hyökkääjäksi. Mun vahvuus oli semmoinen aika niin kuin terävät lähöt. Mulla oli aika kova veto, mutta ei kauhean terävä lähtö. Ja sitten oikeasti mä olin yllättävän hyvä luisteleekin, vaikka mä olin aika iso kokonen. Mutta voitteko uskoa, mä en ikinä ole virallisissa peleissä missään, niin kuin jos on ollut tuomari. Mä en ole saanut ikinä jäähyä. Kyllä mä oon varmaan ihan muutaman saanut. Mutta sitten, Mäkin saan aika paljon. kun mennään noihin höntsäpeleihin, missä ei ole tuomareita, niin sanotaan, että Leo Komarov ja Brad Mersandin niin sekoitus, niin siinä oikeastaan meikäläisen luona. Siis joku haluaisi pelaa munkaan kiekkoon, ei halua kyllä sitten. Mä oon ärsyttävä. Ei ole hommastakin mielestä, mä oon tosi ärsyttävä. Mä ärsytän aina niin kauan, että jollain menee hermo, ja siinä vaiheessa, kun sillä toiseen menee hermo, niin sitten mä palaan itselläkin ihan lamppuun. Miksi sä teet Enduros sille, jos sä katsot, että toi on muuten ihan pikkusen mun eellä? Enduro on siitä hieno laji, että on yksilölaji. Niin se on ihan sama, että mitä siellä tapahtuu, niin aina voi syyttää itse. Jääkiekossa niin ne Syytit sä ikinä ittees? Mä otin sen ainoan pelipaikan, missä sä tavallaan oot yksilöurheilija. Maalivahti. Se oli. Ja nyt puolustuksena mä jälkikäteen, kun oli maalivahit valittu, niin mä hain sinne, että mä haluan maaliin. Siitä voi oikeastaan kiittää, että Björninenhän on nykyään niin kuin ihan huipulla, niin se on päässyt opettelemaan niin paljon maalintekoa, siinä on tullut hyvä maalivaino, kun sä oot ollut siellä maalissa. Ei, kun mä oon pitänyt sen kipinän, että kun se haluaa sen yhden maalin saada. Mä pidin sen sille niin pitkään, että se saa sen. Ei vaan. Mä oon kokeillut olla maalissa, mutta siis mä en uskalla olla siinä. Se on jotenkin, mun mielestä se on aika hullua, jos ne lämää jostain niin kuin siitä sinisen jälkeen, niin mä en uskalla olla siinä enää. No siis kyllä sanotaan, että tietyssä vaiheessa alkoi tulee se, että kun joku tuli siihen ringetelle reeneissä, ja sä tiedät, että toi muuten on kovin lämää meidän joukkueessa, ja se alkaa lataa sitä, sä muistat, että sulla on vielä nämä junnuharttarit, että nämä ihan suojat tuosta ranteen kohdalta parhaiten, niin kyllä siinä otti sen pikkukippuran, ja muisteli, että se yleensä laukoo räpylän puolelle. Laitoit räpylän siihen kohtaan, silmät kiinni, ja sitten kato, jäi. Mutta ei meidänkään kakkosveska uskaltanut olla, jos mä lauvoin niin sinisen jälkeen. Joo. Siis kyllä sekä sanoi, että ei se ole. Se ei ole kyllä hauskaa. Sitten varsinkin, jos se kolahtaa johonkin sellaiseen, missä ei sulla ole suojat ihan parhaillaan. Nykyään maalivahdelle on tullut sellaisia jänniä polvareita sinne patjojen alle ja kaikkea, kun mulla ainakin osui kaiken maailman hermoihin, kun joku veti längeistä. Aivan miselinukkona. Joo. Mä olin varsinkin tuossa myöhemmin höntsäkiekossa, mä olin tyhmä silleen, että mä tykkään niin paljon siitä riskin tunteesta, ja sitten kun mä näin, että joku vetää jostakin vaikka viivasta, niin sitten mä olin vaikka maskia tekemässä, niin sitten mä ajattelin, että vielä kerkeä mennä tuosta välistä, ja sitten kopsahti, ja sitten oli joku keskari poikki. Se on semmoista. Se on sellaista se lätkä. Mutta hei, me tehdään kuitenkin Enduro-podcastia, niin pitäisikö me puhua jotain Enduroon liittyvää asiaa? Tässä on nimittäin suunnistettu ja talettu lätkää. Joo, lätkää. Ja no sä pidit vähän lomaa. Mä pidin Enduro-lomaa aika. Joo. Lapissa tuli oltua varmaan kuukauden. Sanoit, että 6 viikkoa oli ajamatta. Pyörää koskematta. Olin mä enemmän. Joo. Mä katsoin, siitä tuli varmaan, olisikohan siitä ollut jopa 8 viikkoa, kun katsoin kellosta, koska oli viimeinen niin kuin prätkäharjoitus. Joo. Niin. Se on aika pitkä aika. Se tekee hyvää. Mutta kun olin sitten, tultiin sieltä Lapista, niin mä viimeisellä viikolla niin poltteli ajamaan jo ihan törkeästi. Mä en huomannut sun viesteistä. Joo. Äijä selitti, että olit polkenut jonkun polun sivussa, että se fiilistä. Niin oli liian hyvä kuntoisia polkuja, niin piti ajaa sivussa. Vähän ryskyttäisi. Mutta muistatko 27.7.? Joo, nyt muistan. Joo, mun piti muistutella, että jos mä joskus sanon, että tämä ajaminen on ihan paskaa, mä lopetan ja kaikkea, niin muistuttakaa, että 27.7.22.
Joo. Mä voin vielä tarkentaa, että ne 2 ekaa kierrosta ehkä. Joo, ne oli ehkä 2 ekaa kierrosta. Se oli eka ajokerta ton kesäbreikin jälkeen ja kyllä maistui. Ai että se maistui. Mä jäin ajaa niitä mäkiä ja sä kävit ajaa sen kierrokseen ja sä tulit siihen kypärän ekan kotit pois. Vähän tää on makeet homma. Se on. Ei oli aivan. Siellä Pertulla. Siellä Pertulla, joo. Ja sitten kun mentiin käymään siinä kattoo radan kuntokin. Se oli kyllä ihan sairaan hienoa, oli ajaa pitkästä aikaa banttua. Kyllä taas muistaa, että miksi te tekee. Niin kuin mä oon aina sanonut, että tämä on toistaiseksi hienoa laji, mihin mun rahat ja aika riittää. Ihan nippanappa molemmat. Niin, että vielä mennään, että joutuuko alkaa kohti miettiä toista lajia. Että ralli voisi olla siistimpää, mutta että sä voi lähteä keskiviikko kello 18, niin vetää tunnin rallireineen. Niin. Käyt kyselee tosta, että mikä tie laitetaan poikki siksi aikaa. Jesse on käynyt ajamassa vissiin vähän enemmän kuin me. No on mä nyt jotenkin säännöllisesti, mutta kyllä mustakin tuntuu, että en mä nyt ole paljon ajanut, mutta... Otanut hardia. Mä oon vetänyt ihan hardia. Kohtahan on sisu. Monta viikkoa siihen on. Reilu 2. Ja mä käyn tässä vielä vetää sellaisen viimeistelyharjoituksen. Mä ensi viikon maanantaina, mä en tiedä milloin podcasti se nyt luultavasti kuitenkin tulee tällä viikolla ulos, niin tulevana maanantaina lähden kertausharjoituksiin. Mä vedän sellaisen hyvä piiko armeijan reenin siihen, tiukkaa kuria, hyvä ruokavalio ja kaikki toimii. Hernekkeet on voimalla, niin sitten. Kyllä. Otetaan vielä pannukakku siihen, jos sitä saisi gluteenittomana, mutta epäilen. Ja laktoosittomana. Mä voin kertoa sitten tarinaa sieltä, että miten mä mun mahankaa selvisin. Se oli Intissä nimittäin yksi seikkailu olla ton mahankaan. Ehkä juurtaa jotenkin tuohon jännittämiseen. Sä oot muuten kova ja jännittää. Nyt on niinku oppinut sen. Mä en tiedä ketään kukaan on kova jännittää. Sä oot yhtä kova jännittää, mitä mä olin, kun mä menin mun ekaan kilpailuun. Niin sulla tuntuu, että se on joka kilpailu, niin sama se on. Mutta mä en ole ajanut vielä hirveän pitkään kuitenkaan kilpaa. Että 11 vuotta vasta tuli tänä vuonna täyteen. Että silleen niinku uusi juttu käytännössä aina, kun ei ole samoja paikkakuntiakaan noi kilpailut tai samoja reittejä. Jännittääkö toi sisu jo nyt? Ei. Mä yritän siirtää mun jännittämistä. Hei, otetaan tähän paussi. Jutelkaa te jotain, mä käyn ihan pikaseen tuossa alhaan. Voidaan vähän laittaa paineita, kun me ollaan Jannen kanssa huomattu, että Jesse oikeasti osaa ajaa hardia. Viimeksi Pepellä niin vähän katsottiin, että äijällä niin, oli... Mäkin olen mennä työntänyt sen yhden pallomeren niin ylös, niin se on oikeasti paha, niin kyllä Jesse meni sen niin käytännössä niin ihan pyörän voimaisella. Niin, ei tarvinnut työntää. Et ketä miettii niin sisu osallistumista ja ajatellut, että voittaa sen, niin valitettavasti ei ole kuin kakkospaikka enää jaossa, mutta sekin on ihan hyvä saavutus. Se on ihan hyvä. Kuka se voittaa? Minä. No niin, kato, sekin osallistuu. Mä mietin, että sä ihan varmaan lähettet. Ei, Niilo kyseli kyllä tuohon pariluokkaan. Se kysyi vissiin Tuomas suakin. Ai mihin? Pariluokkaa sisuun, Niilo. No, se on mennyt kyllä ihan ohi. Onko? Se sanoo, se kysyy. Mutta Tuomaksella on sellainen suoratin, että kun mainitaan sisu ja sitten sen jälkeen se lauseet. Niin... Ei se mikään mahdottomuus, että mä sen joskus ajasin. Kyllä mäkin tykkään niin ajaa tommosia... Et sä viime vuonna miettinyt jopa sitä aika tosissas? Joo, siis kyllä mä kysyin Heikiltä, että lainaako se sykää, jos mä lähden vetämään sinne, että mä vitti omalla. Niin, tässähän on se, että Jannellekin on tavallaan luvattu pyörä jo. Onko? Kuka? No se Temmi, 300. Ja sanoi, että hyvähän se tekee. EM-pyssy. Niin joo, toi Pohjanmaan EM-pyssy. Joo. Niin mitkä sulla on vielä selitykset, että sä et lähde? No jos mä oikeasti sen pyörän saa ja... Eikä tarvitse maksaa varaosia. Niin, saa tuoda sen muttereina takaisin. Kyllähän mä omallakin voi lähteä, mutta jos joku maksaa ne varaosat, niin ei muuta kuin laittakaa Mantsakastiin viestiä, niin kyllä mä viivaloon. Niin, eli nyt tässä kohtaa niin voisi olla teidän kaupallinen maksettu mainos. Ihan Janne kertoisi sen mainoksen. Niin, kattokaa mun pyörässä, että monta tarraa, siellä on sponsoritarraa. Kaikki, mitkä näette, niin on melkein maksanut sitten jotakin. Joo, ja niin sanotaan, että kun jotain rahaa laitatte, niin aika paalupaikalle ja näkyvälle paikalle pääse. Mutta ihan pikkurahalle ei pääse. Sun pyörässä ei taida lukea mitään. Varmaan vanteessa Exceli, ehkä. Niin varmaan kakkosvanteessa lukee. Tuossa luki siinä posken harmaassa suojassa, niin siinä luki ennen Polisport, mutta mä hioin sen pois. Ei maksanut mitään. Jotko saappaalla vai ihan veditkö heti uutena jo? Kyllä mä siihen tarjosin Mirkan 40. Okei. Okay. Lähti aika hyvin. Sillä hävisi. Sä pilotit takaiskaristakin VP. Se VP käy maksanut. Ei ole VP maksanut kans Pesollatia. Joo. Et ei siinä, tai mikä VP? Eikö siinä ole Arin tarroja? Ei Arikaan maksanut.
Niin, se siis voi olla. ei sinne pääse. Siinä mun uudessa Soein kypärässä, niin siinä mun uudessa mustas kypärässä, niin siinäkään ei lue mitään. Siinä on vaan sydän. Siellä on yksi sydän, koska se on vaimo maksanut. Niin se on sitten ainut sponsoritarra siitä. Kiitos vaimolle sponsoroinnista. Joo, tässä kohtaa voi. Se oli syntymäpäivälahja. Okay. Se oli aika kiva. Aika hyvä synttärilahja. Rapakondan jälkeen niin toiseksi paras. Joo. Ei ihan sanonut rapakondan sillä. Kypärän. Sanotaan, että aika hyvä. On. Harva saa. Harvalla on noin hyvää sponsoria. Niin on. Ja tekee vielä ihan viimeisen päälle safkaa. Niin. Kokkikin samalla. Kyllä. Ei ole hieroja sen. On se sekin. No, Mulla on ollut katsottua juoksijan polvi, niin laittanut senkin kondikseen. metsä aina kotiin sille. Lapissa, kun se rupesi puhua, että jos ei itsellä ollut ihan moti tiukalla lähteä jonnekin vaellukselle, että huomenna mennään vaeltaan, niin mä sanoin, että tiedät, toi polvi on vähän tuon. Mä voin hieroa. Juu. Ja heti no nyt se on kiitti. Joo, kyllä me nyt voidaan mennä. Joku nopea, joku 7 kilsaa. Joo, otetaan vaan sellainen ihan lyhykäinen. Katsotte illalla 20 kilometriä. Eikö polvi kesti ihan hyvin? No kyllä se nyt vähän taas huomisee ehkä reisti. Alasedek. Juttu jo toiselta puolelta. Miten Tuomaksen ajat? Tuomaksen ajat on Aika vähässä ollut kyllä. Mahtuuko kesän ajat? Ei mahdu ihan sormiin. Ei varmaan jo. Mutta tunnit mahtuu ihan helposti. Ja ne mahtuu oikeasti. Siis mä melkein sanoin, että tunnit on 7-8. Sä sanoit, että viime keskiviikko kello 18 sulle tuli vissiin pisin melkein ajo. Joo, 0,9 tuntia. Niin kuin kerralla. Niin. Sitten siellä on ollut vartin. Eli nousukunta. Meni ihan harjoittelussa. Niin. En mä tiedä. On se hauskaa, mutta välillä ei. Mutta sullakin on vissiin vähän kiireet painanut, niin sekin ehkä vähän vie sitä. No joo. Halua. Joo. Mä muuten tietäisin äijälle ihan hyvän uuden pestin. Kun sä noitten lasien kanssa oot pelannut iät ja ajat, niin Esa-Pekka Lapin huoltoon. Se voisi olla ihan kova. Sulla menee tuo lasinvaihto kuitenkin niin näppärästi, niin siinä saa olla kädet täynnä töitä. Voisi olla joka pätkän jälkeen. Oli muuten 100% aika hyvä mainos. Just laitoin itse tänään yhdelle kaverille viestiä, että 100% sai semmoisen mainoksen, että ei mitään järkeä. Aika hyvää PR niin kuin rallille ja siis itsellekin. No heittarit oli aika mytyssä muuten, näittekö sitä? Mä katsoin, että sillä oli heittareita, mutta mä en katsonut yhtään, että miten ne oli niin tarkkaan. Siis ne oli vaikka se kypärä ja varmaan ihan istu siihen, ne jotenkin sojotti tuohon sivulta. Voi olla, että sitä ei ole ihan suunniteltu niitä 100% niin tuommoiselle rallikypärälle. Mutta mä veikkaan kanssa, että 100%, ne on vähän pienempi pokaset. Ne on varmaan ainoita, mitkä mahtuu rallikypärään. Se voi olla. Voisi nimittäin kuvitella. Ei nimittäin näyttänyt 100% ihan kalleimmalta mallin. Mun mielestä ne oli... Näytti niiltä, mitä mulla on ollut. Joo, se 35 €. Ja niillä mäkin ajoin monta vuotta. Ne on oikeasti hintalaatusuhdeelta niin tosi hyvä jallaseja mun mielestä. Niin taas on, niin on munkin mielestä. Joo. Kun naamioi tämän köyhyyden, niin näppäräksi mielipiteistä voi taas sanoa, että 35 € lasin tosi hyvät hintalaatusuhteet. Ei tiedä paremmasti, se poka painaa päähän semmoisen reijän, mutta ei vaan ihan hyvät on kakkulat. Oli kyllä makea katsoa rallia. Siis mäkin katoin Mä katsoin kanssa kaikki pätkät. Mä ekan kerran seurasin kyllä tosi tarkkaan niin rallia. Mä oon enemmän ollut, kun kaikki endurokuskit on yleensä, jos sä F-Racingista luet sen osion, että 5 sekuntia, sit siinä on, että ralli vai formula. Niin kaikki sanoo aina, että ralli. Totta kai. Mutta mä oon enemmän formula-ihminen. No, mä vihaan formulaa, että mä en tykkää yhtään. Mutta nyt oikeasti kiinnosti ralli kyllä. Ihan älyttömästi. Mutta sitä mä en edelleenkään tajua sinne tien varteen. Sä menet 4 tunniksi kyttää, että siitä tulee ne autot. Ihan miljoonaa. Niin. Me kattoo joskus paikan päässä. Niin, se on vähän hienon näköistä. Vähän niin kuin fiilistä ja sitten siellä on kavereiden kanssa vähän märkää. No, hei. On se varmaan ihan siistiä. Ei kai nyt kukaan siellä ollut. Rallikansa ei ruopää. Ei. Sen verran mäkin olen siellä käynyt. Nyt oot väärä. Mutta mä katsoin, siis jos mä menen joskus seuraamaan rallia, niin mä otan sen, niin kuin sanotaan, että siinä ei ole enää fykystä kiinni siinä kattomisessa. Helikopteri. Joo. Katsoitteko te monta helikopteria sinne alueelle, oli jotain lupia haettu? Niin, ja sitten siellä oli ihan omat parkkipaikat. Niitä oli ihan hirveä läjä aina. 36 helikopteria viikonlopuksi. Joo, anteeksi, mistä tämmöinen tieto jos löytyy ja mistä se voi tarkistaa, niin en kattonut. Siis se tuli jossain lähetyksessä, ne mainitsi. Okei, no niin.
Jotta jossain mainittiin, että 36 helikopteria oli sille alueelle jotenkin. Ja kyllä mäkin niin näin, sillä oli niitä parkkipaikkoja. Oli niin yllättävän paljon niitä oli. Ja sit sä katsoit... RX Moton porukka, ainakin Instagramin mukaan, niin ne lenteli siellä. Oliko homakopteri? Se oli mun selkärahasta revitty ne rahat siihen. Mä oon 2 pyörää sieltä ostanut nyt, niin mun selkänahalla ne lenti. Kuului semmonen vähän läpättävä. Niin, että siellä pikkusen jotain väliä. Ei vaan, ihan hienosti kyllä pyörät vaihtunut sielläkin. Mitäs muuta tässä on tapahtunut? Mä ajoin Sipoon. Haluatko muuten puhua siitä, kun sä oot nyt hardia ajanut, niin siitä sun pyörästä, ootko tehnyt mitä muutoksia siihen? Jäykentänyt iskareita, ottanut kovempaa rengasta. Joo, ihan simmeen lähdetty laittaa sellaista, että se on heti alusta, niin se ei anta hirveästi periksi, että se on aika jämäkkä. Ei vaan. Mä oon keulaan, tai mä en ole tehnyt, mutta isä nyt jonkun verran ymmärtää noista keuloista, niin se on mulle muuttanut simmejä silleen, että se on pikkusen löysempi se keula. Haluatko korjata? No mä ajoin silloin viime keskiviikkona. Niin sehän pohjasi ekan kerran varikolla, kun Tuomas istui sen päälle. Se oli oikeasti siis niin löysä, ettei niinku se takaiskari, tai siis takalokari ja renkaan väliin jäi ehkä 20 senttiä, kun sä istuit siinä. Niin, mutta siis se on tehty tosi löysäksi. On. Sen näkee ehkä jossain videolla, jos katsoo tarkkaan. Muistatteko niitä, Jesse ei muista, mutta Tuomas ja minä muistetaan, niin Mummolassa esimerkiksi, niin aina oli semmoinen vanhan liiton säkkituoli silloin 90-luvulla. Niin vähän sama fiilis, kun istuu Jessen pyörän päälle. Semmoinen valuu läpi, niin. Ihan semmoinen. Näyttää kyllä samalta. Niin on, joo. Pullataikin. Mutta se on niinku sitä haettu, se toimii hitaassa ihan törkeä hyvin, mulla ei niinku mitään oikeastaan otu käsiin läpi muuta, mutta tänään kun mä olin esimerkiksi treenaan, niin mä en voi enduropolkua ja edes niinku kovaa, koska sieltä tulee ne kivet tulee tosi nopeasti läpi. Ja sitten vielä se, että takasolu on tosi löysä, niin tavallaan nekin tulee läpi, että se on ihan täysin hitaaseen vauhtiin tehty se pyörä. Ja mites moottori, uskallatko siitä kertoa tai paljastaa mitä? No, kaikkea mä voin paljastaa, koska mun mekaanikkokaan ei paljastanut, niin mä tiedän kyllä, mitä sinne on tehty. Mutta siis me ollaan pikkusen pelattu niin kuin siihen suuntaan, että se olisi niin kuin aika möyryyvä se laite. Se lähtisi alhaalta niin kuin möyryy hirveästi. Mutta siellä ei tule niin kuin missään kohtaan ei tulisi sellaista tehopiikkiä. Ja pakaukossäätimen jousien kanssa on sitä niin kuin pelattu tosi paljon, että missä tulisi se sellainen kohta, että sä pystyt ajaa tosi pitkään sillä kaasulla ja se vaan niin kuin menee silleen hirveän kuminauhamaisesti. Ja sit mä oon vaihtanut niin kuin mulla on koko Doman putkista paisari sekä äänenvaimenin tällä hetkellä. Äänenvaimenin ei ole aikaisemmin ollut, että Enduros mulla on ollut se Doman paisari. Se on tuonut vääntöä, mutta nyt me lisättiin vielä se äänenvaimenin, niin se tuo taas sinne alas sellaista niin kuin sitkeyttä, koska vaikka kuin tuntuu, että ykkönen ei ole ajovaihe, mutta sanotaan, että tuossa hardissa se on aika yleinen ajovaihe. Se Doman, se änkkä, sehän on ihan mielettömän pitkä. Ei se ole paha. Äänenmittauksessa, niin sehän menee sinne mikin takapuolelle. ei anna edes paljon. Nää sanoo, että mikä tässä on kuin 76 desibeliä. Sekin tulee kuljettaja, kun se huutaa. Mittaajan suussa se siinä. Mutta joo, pakettiautoon joudut tekemään siihen ikkunoiden alapuolelle sellaisen pikkusen reijän. Ihan kannattaa ostaa maitopurkin kokoinen sellainen reikä tehdä, niin se menee siitä hyvin se domalla. Mutta ei pysty keuliin ympäri, kun se ottaa saman. Ei, se toimii keulintarautana. Joo, se on hyvä sulle. Niin on, tässä ei ole sisäpiirissä paljastettu yhtä kuvaa. Tuomas se on varmaan nähnyt. Ei kun sä näet videon, kun mulla oli se takavalo oli ihan irti. Joo. Elämäni ensimmäiset ympärikeulemiset. No niin, ootteko te nyt harjoitellut? Oliko se että kumpikaan ette ole kauhean hyviä ole keulimaan? No kyllä mä nyt osaan keulima. Mä voin sanoa, että mä oon ihan mestarikeulija, kun verrataan Jesseen. Okei. Okay. Mä oon nähnyt. Niilohan osaa ihan sika hyvin keulia. Niin, no sehän on semmoinen Harjulan Jarvis, että sehän on vetänyt siinä pellolla semmoista ykkösellä tyhjäkäynnin keulimista vaikka kuinka paljon. Mutta kyllä mä nyt sanotaan, että kyllä mä nyt 200 metriä on keulinut joskus. Jesse on mennyt pakettiauton mitan. Varmaan silloin, kun se meni ympäri. Niin, ja sekin tuli siinä kohtaa, kun lähdettiin takaspäin. Mäkelässähän mä viimeksi vetäisin sen koko ylämäen. Joo, mutta hei, äijä tuli mun takana ja sä sanoit, että vedin koko ylämäen. Mä annoin vielä oikein, vähän tuli tietysti semmoisen paniikkikaasuun sinne loppuun, että viimeistä 50 metriä niin tultiin torvi auki, mutta tuli kuitenkin. Otettiin kaikki puuttuvat metrit otetaan sen. Keuliteltiin Niilonkaan Lommelissa sitä patti suoraan. Mä tiedän, oletteko te nähnyt nyt videoita? Mä kuulin, että teillä oli joku semmoinen, että
Jesse ja Janne, kun tulee tänne, ne kyykytetään, niin tässä pattisuonoit keuritaan täällä. No mun ei tarvitse mun takaiskarilla tulla siihen. Sanotaan, että joka kerta kun se osuu siihen pattiin, niin se pohjaa. Pong, pong. Siinä pitää mennä ihan hiljaa muutenkin. Sä vedit vissiin sen ekalla. Joo, no periaatteessa kaikki, mitä mä yritin. Se yksi eka, mikä kuvattiin, niin se oli vähän niin kuin ehkä huono, että se ei mennyt niin pystyssä, mutta sitten... Okay. Onko ne kuvatodisteet saatavilla? On ne TikTokissa. Okei, eli sitten... Mä en ole vieläkään oppinut TikTokia, mutta mulla tuli mieleen, että onko se tyttöbändi? Joo, on. Mä olin silloin jo ala-yläasteen jossain vaihteessa, sitten sieltä valkattiin, että kuka on kovin. Nythän niistä on Petra kovin. Niin. Mainitsenko mä mun iän tässä? Anteeksi. Mainitsenko mä mun iän, että mä en ole ihan hirveästi, mä oon ollut aika pieni silloin. Mä oon Smurfeja kuunnellut silloin. Smurfien toka-kasetti siinä oli hyvin, se lätkäbiisi. Muistatko se? C-kasetti. En mä oikeasti ole Smurfeja. Käänsit ympäri, niin taas lähti alusta. Mikä C-kasetti. Ei CD-levy voi kääntää ympäri. Mut joo, hardis. Mitäs muuta mä oon siihen? Pehmeä solu, pehmeä rengas. Selapin penkin päällinen pitää mäissä. Sä voit roikottaa jalkoikin välillä, niin se pitää. Kerro, mikä on vakiovälitys ja millä sä ajat? Vakiovälitys on 13.50 ja enduroa mä oon ajanut 14.51 ja nyt mä ajan hardia 12.49. Se on niin kuin välitys. Mut sanotaan, ja että ykkönen on ajovaihe. Ykkönen on ajovaihe. Mutta sanotaan ykkönen, jos ei tule niin kuin mitään, mihin tarvii hirveästi ottaa vauhtia. Jos täytyy ottaa vauhtia, niin kakkonen. Mutta toimii kaikessa. Se on aina hyvä. No. Kysykää nyt jotain, mulle ei tule mieleen, mitä muuta mä voisin siitä kertoa. No, viimeksi kun oltiin ajamassa, niin vähän kehun sua. Mä 2 kertaa nyt kehunut sua ja molemmilla kerralla on tullut semmoinen tunne siitä, että ei kyllä kehumista kestä yhtään. Menee ihan saman tien nousee päähän. Miten mä viimeksi reagoin mukaan siihen? No, mä sanoin sulle, että sun niinku vahvuudet on, että sä oot hyvä ajaa kynnyksiä. Joo. Ja sit sä pääset niinku nopeasti tasapainoon ja molemmat jalat hyvin tapelee ja pääset niinku lyhkäisestä vauhdista kiihdyttää siihen kynnykseen hienosti, että se on äijän ehdoton vahvuus. Niin sit menistä puheluun varmaan minuutti eteenpäin, niin sit sä olit tulossa mulle opettaa mitä jotain kynnyksiä. Niin, mä sanoin sulle, että sähän voit mennä reenään johonkin jotain kynnyksiin. Joo. Mutta saatte mennä ehkä vähän kuittailun puolelle. Mutta sitten se, mikä sulla ehkä vielä hakee vähän huomioon tai missä on eniten petrattavaa, niin on sitten se, että saisi pidettyä semmoisessa jalkapainetta. Tappipainetta. Silleen, että semmoisessa löysissä paikoissa, että saisi pumpattua sit pyörää sieltä pohjat ja haettua sit pitoon. Tääkin nyt tuli, kun mä yhdessä paikassa Ei, mä oon kattonut jo pitkän aikaa, että se on ollut sen näköistä pumppaamista ja jumppaamista, että älä lähde sinne sisuun. Äsken mä olin voittamassa, tai siis joku oli voittamassa. Mä mentaalivalmennan sua tässä. Mä nostan ja mä pudotan. Joo. Ihan tasaisesti. Niin sä et halua pudottaa siitä ekalta tasolta, vaan sä haluat ensin viiä mut sinne niinku ylimmälle tasolle. Joo. Ja sit sieltä tiputtaa. Ja siellä jutellaan ihan rennosti ja sitten kun vähiten ottaa, niin työntää alas. Joo. Ihan kiva. Tosi kiva tehdä tätä podcastia tälleen kesätauon jälkeen. Ensi kerralla tosiaan on Tuomaksella ja mulla sellainen kaksinkeskeinen podcasti. Janne, sulla oli jotain kiireellä. Joo, itse asiassa meillä on Osenbrygin kanssa aloitettu sellainen uusi roasti. Niin meillä on sen äänitykset. Jannet roustaa. Joo. Mutta mulla on sen verran on sanottava noista mun ajoreineista, mitä nyt kun tullut Lapista, niin mitä ajotauko teki, niin mä oon rypenyt ihan hullun. Ja niinku kunnon lippoja. Musta tuntui niinku jossain vaiheessa, että ei kyllä pitkään aikaa en ole heittänyt niinku kunnon nutulle. Niin nyt on ollut niinku joka kerta, niin se on ollut ihan niinku viittavaa lettiä, on lähdetty ambulanssille veksi. No sanotaan, että se Mäkelässä kun oltiin ja sä sanoit, että sä olit päässyt sen yhden mäen. Niin. Ja sä sanoit, että vielä yhden kerran. Mulla tuli jo siinä kohtaa, että älä sano noin. Niin, että miksi sä meet vielä kokeilee, kun sanotaan, että sä pääsit siihen ekalle tasolle kyllä hyvin, mutta se loppu oli niinku just aina vähän niinku epävarma.
että sulle jää hyvä fiilis, että sulla oli se onnistunut suoritus. Itse asiassa, tiedätkö mitä mä hain? No. Mulla oli koko ajan semmoinen fiilis, että mä vedän tän niinku ihan suoraan tapeetten koko paskan yleensä nöyryytän sua. No, ei mitenkään haiskahtanut sille. Sitä mä hain. Nyt on runko länässä. Joo, mä otti kipeätä. Ihan niinku, se pysähtyi siihen kynnykseen ihan totaalisesti ja siitä semmoinen 1,5 metrin droppi suoraan alaspäin. Sitten sä räpiköit vielä hetki, kun se tuli tavallaan sen kynnyksen yli ja sä tulit niinku pakki päällä, se näytti pahalle. Ja sitten kun sä olit jotenkin siinä niinku hetken paikallaan ja näytti, että sun jalat ei ylety millään niinku mihinkään, niin se näytti, että tossa saattaa sattua. Mä hyökkäsin sinne väliin, niin kuin, että mä suojelin pyörää ja mä ajattelin, että pehmusta saa tuot pyörän iskuun tuohon. Ja ei mennyt mitään muuta kuin runkoon tuli pieni lontti. Sanotaan, että en ole hetkeä nähnyt, että pyörä on niin ylös alas. Mutta eka jo kerta siellä oltiin, Pertula vetää vähän hardia. Sitten siinä on vain yksi hieno tienpätkä, mikä on ihan suosikin kohti ja siinä kun hakee oikein linjan, niin sitten pääsee koko ajan menee ihan kaasu auki. Niin lähin lataa ihan sydämen kyllyydestä sieltä pohjilta, niin ihan semmoinen pikkupoikasladi, niin ihan yli. Eka vasemmalle sitten oikealle ja sitten semmoiset haisairit siitä yli. Lonkas ihan järkyttävä mustelma. Sitten, mikähän sitten oli sen jälkeen? Oltiinkohan siellä? Olette Lommelissa. Niin, oltiin Lommelissa. Tuomas oli kattoja. Sinne hiekkapatikoharjaan. Stökäsit suoraan. Ja niin, siihen hiekkapatikoharjaan, niin astuin takajarrun päälle ja stökäsin siihen ja tuli sarvi tuohon veitikan viereen tuonne sisäreiteen, siellä on ihan hirveä mustelma. Sitten mä menin päällä sitä koivua päin, se helähti aika paljon. Sitten lauantaina illalla ajattelin, että ihan nopea tämmöinen, että pikku saunahiki ja käyn vetää trajalia tuossa nopea pienen reeni. Niin se oli kyllä tosi nopea, kun mä tulin takaisin siihen pihaan, niin mä katsoin kellosta, että kaikkien punnertamisen ja puhaltelun jälkeen, niin 12 minuuttia oli reenille pituutta. Ja ei, mä lähdin yhden mä vedin siitä niinku joltisesti ja sitten lähdin niin sanotulle hevosen kengän linjalle ja pysähtyi sitten semmoiseen juurakkoon ja sieltä tultiin 10 metriä, tulin niinku pyörin siitä rinnettä alas, pysähyin yhteen pihla ja se oli aika pitkä matka, minkä mä pyörin. Niin oli siinä, lähetit se video, mistä sä olit pyörinyt alas. Niin siinä oli matkan varrella oli semmoinen 30-senttinen puolilaho kanto, niin sekin oli mennyt halki. Mä en tiedä, kuka siihen osui. Ja naapuri oli käynyt siinä vähän mettätöissä. Ja ennestään kipeä tuo vasen lonkka, missä oli ne mustelmat, niin siellä on nyt uusi kunnon mustelma. Ja sitten tärkein asia. Menin sinne ajaa, siinä tiellä oli joku ihminen, joku koiran ulkoiluttaja. Mä lähdin sinne ja vedin suoraan sinne mäkeen sitten ja vedin nämä hirveät kuperkeikat. Niin varmistit? Eka asia, mitä pitää tehdä, kun vetää ihan hirveät kuperkeikat. Näkiks kukaan? Jep, näkiks kukaan. Suoraan pyörälle semmoista ontuvan kamelin juoksua ja pyörä äkkiä käyntiin, että se luulee, että mä vaan stökäsin. Sitten mä vedin pyörän käyntiin ja nostin kytkimään, niin klak, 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 klak. En tiedä, mitä sieltä meni. Sitten mä tulin sieltä hiljaa pois. Ei näy ulkoisesti mitään, mutta joku kytkimässä vähän pitää ikävää meteliä. Ja sitten siihen vaimolle, ai, tuo lonkka. Voidaan mennä jo saunaan, että kävi jo lenkillä. Meni vähän haastavemman kohan, niin ei tarvinnut olla niin pitkä. Voi olla, että se johtuu siitä, että on vähän tuntuma hukassa, että tulee noin paljon ryvettyä. Niin, sitähän se monesti on, että ei ole tavallaan ei sit tuntumaa ja sitten vauhti on liian kova siihen. Tuomas ei kaadu ikinä. Ei niin. Mä kaadan sen joku kerta. Menen pahvihirven kanssa ottaa jonnekin puun takia ja heitän sen siihen eteen. Pelästyy. Et säkään kyllä kaadu. Kyllä hardissa sä vähän. Hardissa Jesse kaadu, mutta ei se endurossa niinkään. Liina ja Mäkeläs itse asiassa salaa vähän nautin. Ja tiesin, että sattui, kun kysyin jotakin, niin ei vastannut. Missä? No vedit selkäjällä suoraan sitä just kuusen runkoon päin, ja kuusen rungos on niitä pieniä joksiin, itse asiassa 10 sentin tököjä, niin 3 taisi osua selkää, kun otit paidan pois. Näkyy aika selkeät jäljet. Joo. Sanotaan, että ehkä elämäni niin kuin oli oikeasti yksi kivuliaampia kaatumisia, kun ne tököt osuu suoraan, kun sä niin kuin lähdet painolla kaatuu. Sitten kaikki tökkää tuohon. Musta tuntuu, että yksikään niistä ei osunut harttariin. Löyti kolot. Joo, löyti kolot kyllä, että mistä kannattaa mennä läpi. Pikkasen mua nauratti siinä, mutta en nyt viittynyt ihan ääneen nauraa. Niin ja sen jälkeen selitit sen sun, että sä olit tullut ihan mestarina siitä niin hallitusti. Joo, se tuli ihan, en viittynyt hehkuttaa siinä tilanteessa, mutta tuli ihan täydellisesti semmoinen kinkama, mistä toinen veittää ihan selälleen.
Ei viittinyt kääntää. Ajattelin mä tämän verran, mä säälin sua, en mä niinku pelkästään vaan revitä kitaa. Hei, on niitä paikkaa aika paljon, missä mä voisin aina sulle. Joo, sä oot niin lempeä ihminen. Niin mä noita lintujakin tuossa aina elvyttelee tonne tien varteen. Mut yksi mikä oli kanssa ennen Mantsavisaa, niin tavallaan mähän tein Sipon jälkeen ilmoituksen, että nyt on SM-sarja siihen. Taputeltu. Se oli siinä. Ootko pyörtänyt jo päätöksen? En. Mähän en ole tavallaan, se tekstihän on kirjoitettu silleen, että tavallaan siinähän mä en sano, että mä en ensi vuonna aja, vaan mä kerron fiiliksiä, että nyt on sellainen tunne, että en aja sitä. Välivuosi ainakin tekisi hyvää. Mutta kyllä mulla on sellainen tunne, että Enduron SM-sarja mä en lupaa kenellekään, että mä lähden ajamaan. Riippuu ihan, että mille kohdalle ne kisatkin osuu, koska keväällä mun ei vaan ole mitään järkeä ajaa. En mä jaksa lähteä kilpailuihin, jos mun ajomäärät on se, että mä ajamaan just silloin tällöin. Ja sitten viikolla saat koko ajan jonkun 12 tuntia töissä, niin ei siinä ole vaan mitään järkeä. Työt haittaa harrastusta. Mutta sitä mä oon pohtinut, että mikä tossa on, että miksi Enduro ei nappaa sit, tai mikä. Mutta ehkä se, että tulokset on ollut tosi pitkään sama. Ei ole tavallaan tullut, talvella nousi vauhti. Siinä tuli sellaista pikku kipinää, syntyi taas. Sporeaminen on muuten ihan törkeä hienoa hommaa. Joo, Tuomas on varmaan samaa mieltä. Kyllä mä tykkään ajaa kesälläkin, ei siinä mitään. Syksy on itse asiassa mun mielestä ehkä parasta. Syksy on parasta. Joo, no se on kyllä, syksy on makea. Ihan keskikesä ei maistu. 32 astetta ei. Talvella maistuu betonispoori. Joo, ja kunnon sellainen pepper. Muistatko Vierumäellä oltiin viime vuonna, oli sellainen aika hyvä, ihan sellainen puuterikeli. Oltiin kellottaa. Oltiin aika monta kertaa, niin en muista niitä kaikkia, mutta kerran on ollut niin siistiä, että laitoin GoPron päälle, kun oli niin makea. Ei se ollut se. Se oli se, kun oli muitakin ajamassa siinä. Se oli se, kun jäätiin sinne yhteen supan pohjaan sitten. Joo. Martinmäki jäi siihen eilen jumiin ja lähdin ohittaa umpihangen kautta. Pohjattoman umpihangen kautta. Mä jäin siihen ylös ja kun mä tulin kattoo teitä, että miten teillä menee, niin siis kun mä siinä tulin oli umpihangen. Siinä oli 3 metriä lunta. Joo, ihan törkeä määrä. Tässä alkaa jo spooria tekee vähän mieli. Ei ala vielä, kyllä. Mut siis mutaspooria. Niin. Ai, kun pääsis nauttimaan. Mutta ehkä se, että kesälläkään mulla ei vauhti noussut, niin ehkä sekään sitten sekin tuo vähän sellaista. Tavallaan sit kiinnostaa kaikki tollaiset erikoiset kisat. Ei aina se sama rumpa, että mennään kesällä ja Jämsä tai Lahti tai Mäntsälä tai Nummela. Ei aina samat paikat. Ne on voitettu niin monta kertaa. Niin. Ne on nähty, siellä on nostettu pokaalit ja käyty yössä juhlimassa. Tälle vuodelle oli kyllä kiva, että oli Hyvinkää ja Oulu, mutta mä huomasin, että ei tullut mitään lisäfiilistä niistä tavallaan silleen lisää, että uudet paikkakunnat. Niin sitten tavallaan miksi sitten räpiköidä, jos ei se tunnu kiva. On se, sun kisavauhti on oikeasti vähän huonompaa kuin toi treenivauhti. Niin on ihan älyttömästi. Siinä on aika yllättävää. Yleensä se on melkein toistepäin. Mäkin ajan kisoissa paremmin kuin reeneissä. Niin. Ei mulla kyllä ole, niin kuin voisi sanoa, ikinä ajas kisassa paremmin kuin reeneissä. Mutta me oltiin reilu viikko ennen Sipoota ajamassa ja Remes ja Hänninen oli. Niin mä jäin Remekselle, jäinkö mä jonkun 35-40 sekkaa. Minuutilla. Siis 10 minuutin pätkä. Niin. Että tavallaan, et ei ole paljon. Mutta sitten kun mennään tonne Sipooseen, niin jäin mä Antille suurin piirtein sen saman verran siellä. Niin nyt mä jäin Antille sille enduropätkällä, mikä kesti jonkun 9 minuuttia. Niin olisinko mä jäänyt sille minuutti 10, minuutti 15. Niin tavallaan... Antti nostaa taas sä lasket. Niin. Sen kyllä Antti tekee. Se ajaa oikeasti kisoissa kovempaa kuin reeneissä. Niin. Mun vauhti ei tehty vaan maksimivauhtia. Ehkä mun vauhti on tehty tuollaiseen möyryymiseen. Niin mäkin on hyvä ajaa siirtymiä. Siis Sipossa oli muuten makeat siirtymät, sille pitää antaa pojat. Kaikki ei tykännyt kuulemma. Ei. No sanotaan, että ei se eka väli ei ollut hirveän kivaa, kun et tiennyt, että ajatko 1 vai 2. 1 vähän loppu, mutta 2 oli koko ajan iso. Mites Tuomaksen SM-sarja ensi vuonna? Hei, mitä sun Päitsiltähän alkaa. Päitsi-projekti, miten etenee? Niin on, nythän muuten hyvä. Ja silloin mä vissiin heikkona hetkenä taisin sanoa, että ehkä mä ajan sen Päitsi.
Mutta niin nyt mä voin sanoa, että todellakaan. Ei, kun nyt toi leikataan sitten pois. Kirjataan tuosta 40 minuutin kohdalla, niin Tuomas, toi otetaan. Ei mulla ole nyt silleen mitään mielenkiintoa. Miksi? Älä nyt sano, just äsken oli hienoa lähteä spooriin vetämään. Niin siis kyllä mä ajan varmaan ja mä ajan ehkä jotain kisoja, mutta mulle tässä tulee on 7 kuukautta. Niin, no. Mulle tulee vielä semmoinen uusi pyörä, että mä en tiedä saako mä sitä mieleisekseen ja kaikkea. No, mutta jos sä nyt päätät vaan, kuin mieleinen sen pitää olla. Mä niinku tajun, että viime talvena höytiä. Sä jälki-ilmoittauduit sinne ja sanoit vielä siinä viimeisellä viikolla muutama päivä ennen sitä kisaa, että ei kiinnostaisi yhtään lähteä. Niin muuten sanoit. Niin, yleiskilpailu, niin en mä nyt jaksa mennä ottaa sitä voittoa sieltä, koska miten sä nyt, no niinhän sä vertasit sitä, että sehän oli mikä hippohiihtojen vitossia verrattavissa. No itselle ei ole tullut edes hippohiihtojen vitossia. Niin. Kyllä mä lähtisin, jos mä tietäisin, että tuossa mahkut voittaa. Mutta. Nyt kun aletaan treenaa. Pitkiä settejä vaan. Niin, mutta en mä oikein tiedä. Jos me puhuttiin Niilon kanssa, että lähdetään siihen. Paria luokkaa. Niin, mikä se on se meidän se WhatsApp-ryhmäkin. Ai niin, Päitsitropin kiertäjät. Mutta siitäkin saa kilvehen. Pääsee nostaa kilpeen. Kyllä kilpi aina kelpaa. Tuohon pään päälle. Fiilis katossa. Mites, onko me vielä jotain vai siirrytäänkö me Mantsa-Visan pariin? Tämä on ihan tämmöinen lyhkäisempi comeback-jakso. Joo. Ollaan taas takaisin. Kysely oli tullut jo jonkun verran. Pekaltakin oli käyty varikolla kysellä, että koska niin tulisi uutta uunista ulos. Pekka ei tiedä tosiaan meidän julkaisutahtiin, kun ei me tiedä oikein itsekään. Niin se on sitten on vaikeeta. Niin silleen, mutta mä en tiedä, me voitaisiin ehkä yrittää mun puolesta tehdä vähän useammin. Niin. Vaikea löytää aina se aikakolo tai niin ikkuna, että kaikki kynnelle kykenevät. Ja sitten jos yrität saada vierasta, että sille vielä sopisi. Siinä on aika monta. Mutta ensi kerralla voitaisiin ottaa taas jotain vierasta vähän. Niin voitaisiin, tuossa on muutama mielessä ainakin itselläni. Mutta nyt. Otetaanko visa? Otetaan visa. Loppuun visa taas. Kyllä, siirrytään visailun pariin. Onko kilpi nyt katkolla? Mutta tänään mä lähden voittamaan. Tämä on ihan sama kuin mä lähtisin Sipoon. Mä lähden häviämään. Sipoon kisaa. Ihan valmis voittaa. Mä töissäni kahvitauolla koajoin nämä kysymykset Salo Atella. Mitä Atte ties? Atte otti otti 1,5 pojoa. Okei. 1,5 pojoa ja sitten semmoisella pikkukisuttelulla niin sai sieltä pari löyti vielä lisää, mutta 1,5 otti kautta 5. Nyt kuulijoille, ketkä onpas tässä kohtaa hypännyt mukaan, Mantsa-Visa, enduro-aiheisia kysymyksiä, tai sanotaan moottoriurheilu, sanotaan kaksipyöräisiin liittyviä kysymyksiä. Kyllä. Ja ota paperi itsellesi, vastaile itse ja kato, lopussa kerrotaan vastaukset, niin kato miten pärjäsit ja käy ihmeessä kommentoimassa Mantsakasti Instagram-tilille, miten sulla meni. Ottakaa kaveri vastauskapaa, jos olette menossa pakulla. Juu. Pakulla reenaamaan. Juu, heittäkää aina joutsaa patikkoon. Jep. Sitten. Mä oon ainakin valmis. Ykköskysymys lähtee. Helppo. Tää on helppo. Tää pitää molempia harjaa. Kuka suomalainen moottoripyörälajin maailmanmestari? Syntynyt 26.3.1988. Eli 88 syntynyt suomalainen moottoripyörälajin maailmanmestari. Niin. Tuomas on aivan kysymysmerkkinä. Niin on. Joku sanotaan, Jessel on tyhjä paperi. Mulla on tässä tällä hetkellä. Siis 88 syntynyt suomalainen, mikä se oli, Suomen mestari? Maailmanmestari. Kysytään näin, joukkue vai henkilökohtainen? Henkilökohtainen. Henkilökohtainen Sen verran annetaan vielä tähän sitten lisää. No, jätetäänkö muhimaa taustalle vai tuleeko nimiä? Mä voin jättää muhi, mulle vielä 88, se on mun veljen ikäinen. Lähellä on, sanotaan, että vuosi tuohon päälle, niin sitten tuli niin kuin Enduron ihan kultaista kermaa. Maaliskuu ja 89. Niin. Sitten tuli sellainen henkilö, kuka alkoi tekemään ihmevirityksiä pyörään. No, otetaan kakkoskysymys. Tämä on tällä hetkellä. Itse jos tämä ei joku Speedway tai tällainen, en mä tiedä yhtään nimeäkään sieltä. Kuka on Endurossa hallitseva piikkien Suomen mestari? Eli hallitsevalla tarkoitan viimeistä piikkien Suomen mestaria.
Kuka sen olisi voinut voittaa? Mulla on yksi vaan mielessä, mutta... Mä voin sanoa sen verran tähän näin, että mä olisin arvannut oikein. Itse. Eli mä olisin tiennyt tämän. Mulla on ehkä... Oota, mä mietin. Tuosta ekasten osaa sanoa, että olisiko osunut langat yhteen. Tää ei kyllä... Jesse skriivaa jotakin. Mä laitan tänne vaan silleen, että mä voisin vielä vaihtaa. Sitten kun oot kertonut vastaukset. Sä laitat siitä sun huulipunalla niin ihan haaleilla. Tietääköhän kyseinen henkilö itsekään, että se on hallitseva mestari vielä? Varmaan. Kertoo aina jossakin Esson baarissa. Sitten 3. kysymys. Taas mennään vähän historian puolelle. Kuka oli cross countryn ensimmäinen Suomen mestari? Ja nimenomaan Suomen mestari, ei cup-mestari. Suomen mestari. Jos haluaa prassailla tiedon, niin voi heittää vuodenkin siihen sitten olla niin endurotietäjä. Nämä menee niin vihkoon. Ootan nyt, milloin olisi ajettu eka? No kun nämä on justiin silleen, mäkin tiedän, että ne aluksi ne ei ollut SM. Joo, ja sitten kun oli sitä aikaa, että siellä oikeasti ajoi tosi moni kova. Mä kattelin niitä tuloksia, niin aika kovia nimiä. Niin no, siis oikeasti taso on ollut paljon kovempi. Niin, nythän siellä kaiken maailman viljakaiset ajaa 10 sakkiin. Mä olin just sanomassa, että nykyään sä pääset... nimeä tähän, kyllä mä tajan tietää, tai siis no mulla on että kuka se on, mutta mä en muista nyt, mä tiedän millä pyörälläkin se ajaa. Joo. No taas tulee seuraavakin on nimikysymys. No niin just. Ja mennään Vesivehmaan Endurosprinttiin 2015, mun ensimmäinen kilpailu. Joo. Kuka kuljettaja nousi siellä A-luokkaan ja liittyy harvinaiseen yhtä aikaa voimassa olevaan 4 A-luokituksen luokkaan? Tai kerhoon. Mikä 4 A-luokka? Tämä on kysymys, jonka mä olisin tiennyt, koska tietysti se oli mun eka kilpailu ja luin kaikki uutiset siitä niin 2 kertaa suurennuslasilla, niin jäi tämä nimi päähän. No, kyllä mä ton nyt taisin tietää. Kyllä. Joo. Siis... Silloin oli 4 A-luokitusta samaan aikaan. Mitkä 4 A-luokitusta? Monellahan on tälleen kesäloman jälkeen niin 2 A:ta siinä kerhossa. Joo. No 2 A:n kerhossa. Ai niin on eri lajien niin kuin A-luokiteltu kuljettaja. Kyllä. No tää on helppo. No en mä kyllä tiedä. Joo. Mä mietin vieläkin tätä ekaa, mä oon sen takia vähän kujalla tosta. Okei. No olisiko se siis Asikkalas A-luokka? Kyllä. No sitten oli helppo. Ja helppo. Oliko niin helppo? Oli. No sitten Heinolassa ajettiin MM-enduroa koska viimeksi. Heinolassa. Onko tää nyt kysymys? Ei ole kysymys, mutta voitte sen sitten taas endurotietäjät prassailla siinä kertakaan. Koska viimeksi? Siis onko tää nyt oikeasti kysymys? Ei. Tähän liittyvä jatkokysymys. Mikä oli vuosi, kun ajettiin Heinolassa? 2016. Kyllä. Ketkä oli päivävoittajat yleiskilpailussa? 2016. Sanotaan, meikä Siis niin joka luokasta? Ei, vaan yleisö. Aa. Meikä olisi tiennyt nää. Nyt joku on siellä taas kuuntelija, että tiesin kaikki. Engströmi. No niin, siis 2016 päivävoittajat. Ette sitten ne muista. Siis, minä muistan. no kun mulla on niin selkeä tähän, mutta sit mä oon niinku, että sen on pakko olla. Joo, toi on helppo. Nyt mä tarvin ton 1. Siis toi on. 88 syntynyt moottoripyöräilyn maailmanmestari. Niinku aivan tyhjää. Ei, sirkat vaan sirittää. Trialis meidän ei tarvitse edes miettiä. Ei niin. Lasse Kurvinen on vähän vanhempi. No sanotaan, vanhempi. Nyt on niinku aika on loppu. Engströmi sanoi tuolta, että tämä on niin helppo, että nyt se on tiedettävä. Engströmi on laittanut sen jo aikoja sitten. Enää ei anneta aikaa. Aika loppu. Ei. Enduro on nopeuslaji. Näin tulee, niin kuin nytkin mä tiedän 1. Ne vaan tulee yhtäkkiä. Mä joudun vaan vähän miettimään. Ai niin nyt se löytyisi. Niin löytyy. No niin. Mistä se sen löysi? No niin, käydään 1. kysymys sitten läpi. Mutta kun mä etin vielä 5. oli nyt no sä voit sitä 5 hautoa tuo taustaa, mutta 1, niin Tuomas mikä laji? Supermoto. Ja sieltähän se löytyy. Voi Kyllä. Miksi mä en miettinyt sitä lajia, Hermunen? Se jää aika kauas kaikille. Mauno Hermunen. Joo. Kyllä Tuomas taas, että se on velikulta, sieltä se kaivaa. Mikä 5. kysymys oli ne Heinolan päivävoittajat? Joo. Niin oli. No mites tää 2. kysymys?
Piikkien Tämä muuten meni mulle ihan väärin. Mä täysin nyt. Piikkien viimeisten Suomen Mikä mestari. sulla? Mulla on Riku Nikanderi. No niin on mullakin. No sehän on oikein. No niin, mä sanoin koko ajan. Haluatko vaihtaa? En mä enää. Vitsi mä olin Mikä hyvä. oli vuosi? Ajettiin viimeisen kerran, ennen kuin tuli nykyiset luokitukset. Siis mä olisin sanonut 2012. Joo, mä sanoisin sama. No niin. Kyllä ne knoppailee. Mä sanoin mä eka mietin. ton, että jos meillä tulee tasatilanne, niin mä sit voin. Joo. No tätä seuraavaa te ette tiennyt, Tuomas ei ainakaan tiennyt. Eikö tätä mä mietin kauan ja mä Joo. löysin tämän omasta mielestäni. Et sä löytänyt. Jos et sä saanut nimeä päähän. Kyllä tää on Siis niin sain mä tunnettu, sen nimen päähän. mutta on niin tunnettu nimi. Sä oot lukenut mun, että mä en saanut. Kuka sulla on? Mulla on Roni Nikander. Oli muistaakseni, josko oli 4. Ajokohan pari sarjasta tai jotain. Ja kun mä mietin, että olisiko se ollut sitä aikaa, kun se veteli cross country. Ja Tuomas heitti mitä? Miro Lehto. Ei, Miro Lehto voitti varmaan 18 tai 17. voitti niitä muutama, Se voitti aika täällä myöhään, mutta ensimmäinen, Ai, mutta kun mä en tiennyt, oliko ne koska ne... koska ekan. Niin, 2011 ajettu Suomen kuppi ja 2012 on ajettu ekan kerran Suomen mestaruudesta. Jari Mattila. Oho, Okei, se on, en olisi tiennyt. ei mullakaan kyllä, sanotaan, että Mattila ei edes käynyt mielessä. 4 osakilpailua oli joko Mattila 3. Okei. 66 pistettä. Mä vaan muistin, että toi on semmoinen niin toi Lehto, että sä et varmaan olisi tiennyt itse siitä, että sä oot asettinut semmoisen nimen sieltä, toi on ihan vieras, että tää on niin nyt kysymykseen hyvä vastaus. Mä ajattelin sillä, että sä oot laittanut ton Miro Lehto. Ei, kyllä mä sen olisin itse muistanut. Se ei muistaakseni sillä kaudella edes voittanut yhtään niistä, vaan se oli tasaisesti vaan sijoittu hyvin. Sitten kun mua ärsyttää toi Heinolan kysymykset vieläkin, kun mä en niin saa päähän, että ketä siellä oli sinä vuonna niin hyviä kuskeja. No mites tää Vesivehmaan endurosprintti? Kuka siellä nousi A-luokkaa? Ja Lasse Kurvinen. Ei ole se Erno, onko se Kostamo vai mikä se on? kuuntele Tuomasta, kun sillä on oikeat vastaukset. Älä sä kirjoittele sitten Kurvislassia. Täytyy sanoa, että tässä vaiheessa voin olla melko varma, että kuka on ensi kerrallakin vastaamassa näihin kysymyksiin. Erno Kostamo Hei, on oisit oikein. sä itse tiennyt nämä kaikki? Mä olisin tiennyt tämän Erno Kostamon. Mutta anna mä vielä vähän ruksaan tähän. Kuka on Erno Kostamo? Joo. Sillä oli, sano Tuomas sitten ne kaikki alustat vielä, mistä silloin oli voimassa oleva En mä aluekitus. tiedä muuta kuin ainakin toi road racing ja sitten No Mantsa tietysti. niin no enduro tietenkin. Olisiko siis samalla tulee sitten cross countrykin siihen kylkeen. Ja... Sitten pitäisi yksi vielä löytää. Semmoinen tosi liukas alusta talvella. Niin, siis jäärata. Jäärata. Hyvin tiedetty. Siis no se olisi niinku tullut, kun vähän aikaa miettii, kun se on, sen mä tiesin, että se on road racingin ajanut. Joo. Niin sehän nehän kaikkihan ajaa talvella Tässä siitä. vikas, mutta hei, Tuomakselle on nyt vastausta. Ei mulla ole siihen Heinola-kysymykseen, kun mä oon ihan kujalla. Eli mä voin tasoittaa tämän tilanteen. Kyllä. En mä tiedä, voit sä Mutta tässä on tasoittaa. nämä hei, tässä oli tää nyt, tästä tulee ne puolikkaat pisteet, kun sä oot toisen oikein, niin siellä oli 2 eri päivävoittajaa. Niin oli. Niin. Ja nyt ei ole päivillä väliä, että on vaan 2 nimeä. Hyvin sä kaivoit. En mä mikään tyhmää. No, ei pelkkä kypäräteline. No, lasitelin sitten. Hardiin kun ajan. Otte ties tästä toisen. Oota nyt, se on kuka olisi toinen? No siis, Eikö nyt mä tiedän ne kummatkin? No niin. Ja sitten. Hei tässä. Paineita. Jos Ja toi voittaa, lauantai voittaja jos- on nimet nyt. Eero Remes. Sama. Oikein. Nambotini on toinen. No mä lähdin vähän riskilinjalle. Mä otin Alex Salvin. Ei ole kummallakaan oikein. Meikän yksi suosikkikuljettaja. Philips. Kyllä. Se oli mulla toinen vaihtoehto, mutta toi riittää mulle. Oli niin arpapeli. No otetaanko sitten tämä bonuskysymys tähän vielä, että jos jollakin on siellä linjoilla, niin sitten kuuntelijalla on meidän tasatilanne. Mantsavisesta. Ihan Niin on munkin mielestä, mutta tämä voidaan lopettaa tämän viimeinen Mantsavisa ikinä. Tuomas on hallitseva. Onko Tuomaksen 4 voittoputki? Kuinka, tämä on nyt se bonuskysymys. Joo. Saat lohdutuspalkinnon, jos harjat tämän. Kuinka monta Enduron MM-palkintosijaa loppupisteissä Suomi sai vuonna 2002? Siis Monta palkintopalkintoa. Lasketaanko tähän nyt, Siis lauantai on 1. ei, vaan siis kun on koko kausi on ajettu. Niin.
Niin monta suomalaista yhteensä on saanut palkintosijoja. Kyllä. Se ei vaan siis ollut loppupisteissä 3 joukossa. Eli MM-sarjan eka, toka tai 3. Ja 2002. 2002. Mä en voi käyttää sormien laskua, koska Tuomas näkee, niin mun täytyy kirjoitella tänne viivoja. Niin sä rupeat laskemaan niitä ihan sen kanssa. Mäkin rupean laskemaan. Siis noita mestareitahan on varmaan, neten varmaan löydätte, mutta sitten, että löytyykö niitä, ketkä on ollut tokia tai 3. Vastataanko? Vastataan. No tällä miettimisajalla niin mä en saa nyt enempää näitä tähän näin, mutta paljon sä sait? 5 vissiin. Mä sain 6. No sä olit lähempänä. 11 on todellinen määrä. Silvaan, Pohjamo, Aro, Laaksonen, Salminen, Tarkkala, Ahola. Ja yleisessä sitten tietysti vielä Salminen ja Aro. Sitten joukkue maailmanmestaruus ja Junnu joukkue 3. Mutta eikö... Joo. Toi on liian lyhyt aika. Mä en kerennyt esimerkiksi tänne kirjoittaa. Niin oli, mutta olikin lähinnä sen takia vaan, että jos olisi ollut tasaptilanne, niin olisitte voinut heittää. Niin mulla ei ole edes Aroa täällä. Mä sain tuosta niinku yhden lisäpisteen, niin mä periaatteessa voitin puolikkaalla pisteellä Tuomaksi. Sä et pärjännyt alkuun. Sä olit yhtä paska kuin niin, minä viimeksi. Mä olisin ehkä vielä löytänyt muutaman, koska mulla ei ole Aroakaan teille. Mä tiedän, että se voitti silloin eka maailmanmestaruuden 2002. Siis, joo. Missä luokassa? Husqvarnalla puolikkaalla voitti. Meidän pitää alkaa siirtyä kysymyksiin, mitä Tuomas ei tiedä. Mitä me ruvetaan kysyä? Jotain tiedätkö, että kuka on voittanut, koska viimeksi Kalevan Rasti on voittanut Jukolan viestiä. Joo. Mistä sä tiesit hyvin? Sä tiedät autoista. Hei, voinko mä keksiä seuraavaksi kysymykset? Jos mä nyt oon voittanut tämän meidän onnettoman visan, niin nyt ratkotaan 2 ja 3. No, mutta en mä nyt halua helppoa voittaa. En mä halua mitään sääli voittaa. Sä sait päitsikilven, niin Tuomas saa keksiä ensi kerran. Niin katsotaan meistä, että kumpi tämä homma harjaa. Mä en ole varmaan ikinä voittanut edes visailua, niin jos mä nyt tässä voitan, niin... Mäkään on voittanut, kun mä oon kerran päässyt osallistumaan. En tiennyt vissiin edes omaa nimeä kirjoittanut siihen loppuun siis, oikein. Mutta hei, nyt... Monta muuten meni nyt oikein sitä alkuperäisestä niin visasta? Mulla meni 1 plus 1,5 tuli mulle pisteet. Niin sulla oli Nikander ja sitten Remes. Janne, mun on pakko antaa palaute näistä kysymyksistä. Niin. Huomasit sä monta nimeen liittyvää sulla oli tällä kertaa? No tää olikin nimivisa. Joo. Tiedätkö, mitkä mulle jää tosi hyvin mieleen? Nimet. Joo. Joo, ne jää mulle hyvin mieleen. Mut hei, kiitos teille, että kuuntelitte tätä erittäin huonoa Lantsavissa. Me koitetaan palata taas suht pikaisesti podcastien ääressä. Katsotaan, miten tiuhaa näitä saadaan tehtyä ja sovittua meidän aikatauluun sopimaan. Niin koitetaan äänitellä. Ei muuta kuin ensi kertaa taas. Jep, se on moro. Moro.